Olen Kiia Rautakivi ja opiskelen Oulun yliopistossa. Mä oon lukiossa ollut aika kaikkiruokainen aikoinaan. Mä tykkäsin historiasta, mä tykkäsin Pilsasta, Mantsasta, psykologiasta. Mä olin äidinkielilinjalla tai kirjallisuuslinjalla. Ja mä olin sellainen aika joka paikan höylä, mutta sitten se biologia ehkä rupesi urautumaan sieltä eniten. Kyllä mä silloin lukiossa päätin, että mä rupean Pilsaa opiskelemaan. Mä ehkä alun perin olin ajatellut, että mä lähden Skotlantiin, mutta Helsingistä katsottuna Oulu on melkein yhtä kaukana. Niin sitten mä tulin tänne ja kyllä mä silloin jo ajattelin, että mä opettajaksi haluan ryhtyä. Opiskelussa parasta on ollut se, kun on tutustunut uusiin ihmisiin, pääsee avartamaan sitä omaa maailman katsomusta ja kuvaa. Pääsee oppimaan uusia asioita ja tekemään kaikkea tosiaan. Meillä on opettajalinja, meillä on ekologian puolelta sellaisia ihmisiä, jotka lähtee sitten kartoittamaan metsiä, kartoittaa kasvillisuutta eläimiä. Meillä on genetiikkapuoli ja sitten tällainen solutason puoli, jossa sitten ruvetaan tutkimaan ihan pieniä juttuja. Yllättävintä on ehkä ollut se, kuinka paljon englanniksi meillä on materiaaleja. Englantia tulee yliopistossa oikeasti aika paljon. Meillä kuuluu työharjoittelu kandivaiheessa meidän opintoihin. Ja itse kun olen opettajalinjalla, niin mä olen nyt käytännössä viimeiset puoli vuotta ollut tuossa viereisellä normaalikoululla opetusharjoittelussa suorittamassa sitä. Mulla olisi unelmana päästä joku päivä opettaa kouluun biologiaa ja maantiedettä johonkin yhtenäiskouluun, jossa pystyisi opettamaan sekä lukiolaisia että yläasteella. Kannattaa ottaa selvää, mitä eri yliopistot tarjoaa, koska samalla alalla voi olla aivan erilaiset koulutusohjelmat eri yliopistojen kesken.